The mind's power over the body is levitation, whereby man is able to reverse the power of gravity. Levitation is a phenomenon known from the life stories of many Catholic saints. In their case, it seems to have been born out of a powerful, unconscious state of trance. In the recent past, the most famous producer of psychokinetic phenomena has been Uri Geller, whose contact with the extrasensory world began with his UFO experience. Today, a great majority in the scientific world consider paranormal phenomena either proven or at least probable. The very latest area of research in parapsychology is transcommunication, contact across the frontier of death through instruments. The unpredictability of the phenomena has proved the most difficult factor affecting basic research into the paranormal. In this respect, transcommunication may signal a breakthrough. The Egypt of the pharaohs has surprisingly often provided the background for experiences which are colored by a vivid impression of their link to the person's former life. Many people even have conscious memories of the phenomenon called reincarnation. A great deal of reincarnation-related material has been discovered through automatic writing and hypnotic regression. Also, many other forms of artistic expression, such as visual arts and music, have served as channels for such material. Many well-known poets, composers, and painters have performed through mediums. The Bible has many descriptions of psychic healing, which involves a transfer of energy from the healer to another human being. Indigenous peoples have mediums, shamans or healers, who through charms or rituals master skills inconceivable to modern man. The healing process can take many forms: prayer, laying on of hands, or long-distance healing. Stigmatism, which causes marks resembling the wounds of the crucified Christ to appear on the bodies of certain individuals, is another paranormal phenomenon found mostly in the sphere of the Catholic Church. Altered states of consciousness, hypnosis, dreams, out-of-body experiences, and UFO experiences have enabled us to discover some of the latent abilities of the human mind. With the advances made in UFO research, it has become evident that the world of paranormal phenomena can also be reached from that angle. And it seems obvious that the representatives of other civilizations use altered states of consciousness to further their own ends. UFOt ja paranormaalit ilmiöt kuuluvat sikäli toisiinsa, että näitä UFOja tutkittaessa aina löytyy sellaisia selittämättömiä, tavallisesti parapsykologiaksi nimitettyjä osia siellä. Ja nuo kappaleet, joita UFOina pidetään silloin, kun ne liikkuvat ilmassa ja näin, niin ne myös ovat siinä mielessä paranormaaleja, että niistä ei useimmiten toinen ihminen näe mitään, toinen näkee, joku mittauslaite näkee, toinen taas ei näe, tutkat näkevät niitä, ja tässä mielessä ne rikkovat kaikkia fysiikan lakeja vastaan. Although Russian scientists have shown great interest in parapsychological research for decades, it was not until the collapse of communism that the doors for public discussion were finally opened, for better or worse. The press now present bioenergy measuring equipment. Television viewers are startled by scenes in which a dead person walks. Official science has also been keen to approach the subject. The Parapsychological Institute, established in Moscow, examines people's latent paranormal powers. Для изучения этих трех объектов у нас в России создан комитет, научный общественный комитет. Мы их представляем в трех группах. Это феномены человека и его поля, феномены планеты Земля, так называемые аномальные явления, и, наконец, феномены космоса, феномены космобиоритмики. Цивилизация зашла в экологический тупик и в нравственный тупик. И вот через эти общественные научные институты мы предполагаем вести ту работу, которая должна обеспечить союз науки и религии, союз с искусством, с философией и решение вот этой проблемы в пользу человечества для его выхода из кризисной ситуации.
Фондом разработаны несколько тестов, которые позволяют с достаточно высокой надежностью, доходящей до 85%, оценить способности человека объективными методами к экстрасенсорной диагностике. Другое направление работ – нетрадиционные методы обработки информации с компьютерами. Наиболее удачные результаты по практическому применению получены в области страховой деятельности, когда у людей после специальной обработки существенно повышается возможность предсказывать аварийные ситуации на дорогах. Фонд занимается экспертизой в Москве и по Союзу необычными феноменами, которые наблюдаются в нашем обществе. Полтергейст, пирокинез, левитация. С необычными феноменами дальнейшими совместно с исследовательскими организациями, с академическими, фонд проводит научно-исследовательскую работу с целью определения тех состояний сознания, тех условий, при которых эти феномены реализуются. Under the pressure of modern technology, the concealed potential of the human mind has been ignored. Conscious of this distortion, Russian parapsychologists have given their research practical goals. One of the most promising new areas of research is the psychic photography of the hallucinations of the mentally ill, which the Russian psychiatrist Gennady Krolev has been engaged in for some 20 years now. For this purpose, the camera is fitted to a diver's face mask in which the eyes are blindfolded. If, for example, a cat is the object of the patient's hallucination, its image transfers to the film in the camera. Psychic photography, also known as photography, became the subject of research for the first time in the 1960s, when the American Ted Serios claimed he could photograph the creations of his mind. Publicly, his contribution was branded as a clever hoax, although a Japanese schoolboy, Masuaki Kiyota, among others, was later able to do the same under carefully controlled test conditions. Как Тед Сериус, так и Валерий Скурлато предполагали, что зрительные галлюцинации идут из мозга, по обратным путям, до глаз доходят, и там возникает галлюцинаторная картина, ну, как вот мы в реальный мир видим. И оказывается, эта информация, которая идет действительно по обратным путям из мозга, доходит до сетчатки глаз, еще излучается в пространстве. Вот это, значит, моя как гипотеза высказана, что именно пространство излучается. Эти лучи мне удается улавливать кинокамерой. Мы сейчас пришли к такому этапу, вот, ну, именно на такое время, что надо признать, что мысль материальна. Надо изучать мысли, эту энергетику. Почему? Потому что мысль обладает сильнейшей энергией. И через тысячу лет, вот вы мне сейчас вот это фотографируете, этот образ, то есть этот образ, ваш проектор, вашу кинокамеру, вот эту, значит, установку, можно создать мысленно, и они будут созданы. Потому что мысль обладает огромной энергией. Soviet scientists had begun the study of a phenomenon called Kirlian photography back in the 1940s. This phenomenon results from an object being photographed in a high-frequency electrical field on conventional photographic film. The developed photograph shows a corona discharge around the item, varying in color and pattern. Finnish scientists, too, are currently studying the phenomenon. The Faculty of Dentistry of the University of Kuopio is currently completing a computer program to change the tones of a Kirlian photograph into a form which can be compared. The research shows that the pattern and the color of the photograph depend on a variety of factors, including the person's mood and reaction to pain. Perhaps the most amazing feature is the phantom leaf phenomenon. The shape of part of a freshly cut leaf is still clearly visible in the photograph, and so is the cut tail of a lizard, and according to Russian scientists, a person's amputated leg. Potential applications of the phenomenon remain in their infancy, and many unknown factors need to be clarified, including the part that blood chemistry and ion content play in the birth of this phenomenon. The red color in a photograph of a tree leaf has been seen to fade when it ages, which has given scientists food for thought on whether the fading of human life could be visible in the fingerprint photograph of a dying person. Over the past few years, contacts made with dead people through television monitors, computers, and sound recording equipment have become focal points of scientific research. Has the electrical equipment gone crazy, asks Professor Ernst Senkovsky, who has been studying the phenomenon. Although the transcommunication theory is still very unclear, he believes it can be used to study the mystery of death. Die instrumentelle Transkommunikation bringt uns in Kontakt mit anderen Welten, insbesondere mit Verstorbenen oder auch mit Energiewesenheiten, die uns wissen lassen, dass wir einerseits neue menschliche Fähigkeiten erwerben,
dass wir andererseits aber auch Kontakte bekommen im Rahmen eines erweiterten Bewusstseins mit dem sogenannten Jenseits, dass also die Welt, in der wir bisher leben, zu klein ist und dass wir unseren Blick auf die Welt erweitern müssen. Unter der Vielzahl der Kontakte mit dem Jenseits und mit verstorbenen Menschen sind diejenigen besonders überzeugend, die man in englischer Sprache als Drop-in-Kommunikatoren bezeichnet. Es handelt sich dabei um Informationen, die unter dem Namen von Verstorbenen auftreten, die dem Experimentator zuvor völlig unbekannt waren und die also sich spontan melden, sei es mit Botschaften in sprachlicher Form, sei es auch mit Bildern. In vielen Fällen ist dann erst später möglich die Identifikation und es zeigt sich, dass die Angaben, die wir über die Geräte empfangen haben, korrekt waren. Ich könnte noch ein zweites Beispiel nennen. Dieses zweite Beispiel ist eine ganz neue Entwicklung, die erst im September des Jahres 1993 sich ereignet hat. Nach einer vorherigen Ankündigung wurde zum ersten Mal der gleiche Text eines Verstorbenen gleichzeitig zur selben Minute einmal in Luxemburg über einen Computer empfangen und gleichzeitig in einem kleinen Ort in Deutschland. A chess match between two grandmasters, Viktor Korchnoi and the dead Geza Marozzi, gave proof of life after death. The matter led to investigations into Marozzi's chess career and revealed sensational details about which no living person could have known. Ich möchte aus dieser Schachpartie, die sich über 7 Jahre hingezogen hat, vielleicht ein wichtiges Beispiel geben, wie die Kleinarbeit in der Beweisführung, dass es sich tatsächlich um diesen verstorbenen Geza Marozzi handelt, wie das dann vonstatten ging. Ich habe mir eine Partie vorgenommen, die Marozzi 1930 gespielt hat gegen einen unbekannten Spieler, Romi, aber eine interessante Partie, und habe gesagt, kennst du einen Schachspieler Romi? Das ging dann immer schreibmedial über das Medium. Die Antwort war etwas schalkhaft. Marozzi schrieb, ich kenne keinen Romi, R-O-M-I. Aber wenn du einen Romi mit einem H am Schluss meinst, den kenne ich. Den habe ich in der Jugend kennengelernt, habe mit ihm Schach gespielt, verloren. Und unverhofft 1930 habe ich ihn im Alter von 60 Jahren turniermäßig dann in einer hochinteressanten Partie besiegt. Da habe ich gedacht, jetzt muss ich doch schauen, diesen Widerspruch zu überwinden, Romi in der Literatur ohne H, und er sagt, es hat ein H. Dann bin ich nach Italien, weil das italienisch klingt, gegangen, habe gesehen, in den Millionenstädten von Italien gibt es nur 14 Romi, also kann das kein italienischer Name sein. Ich habe dann in der Schweiz 2 gefunden, Romi mit einem H, mit denen gesprochen. Das sind Romich, die kommen aus Slowenien, aus dem gleichen Gebiet, nämlich aus der KK-Monarchie, in der ja schließlich seinerzeit auch Marozzi gelebt hat. Und nun das Interessante, dass diese Romi eben ausgewandert sind, die Namen verändert haben. In Österreich heißen sie Romich, weil man sie in Slowenien also so ausspricht. Aber 2 Tage vor einer Fernsehsendung habe ich mit der von der holländischen Königlichen Akademie, die hat eine Schachabteilung, Unterlagen bekommen vom Turnier von 1930, ein Foto, und dort ist der Romi aufgeführt, noch mit einem H. Das H ist verloren gegangen in der Zwischenzeit. Also das ist ein schönes Indiz eines Sachverhaltes, über den eigentlich nur der Verstorbene noch Bescheid wusste. In Western culture, death has always been a great taboo, and perhaps for that reason, ghosts remain an insurmountable challenge for the human mind. The most common type of ghost is a so-called crisis apparition, which appears to a human being who has just died or is near death. The Western attitude to the existence of a world of spirits has been strangely ambivalent, even hypocritical. Ghosts have been accepted as part of folklore and as raw material for the entertainment industry, but not as proof of life after death. Yet many people have astounding personal experiences of the spirit world. Olimme juuri syöneet naisystäväni kanssa, kenen kanssa asustelin, kun yhtäkkiä ovi aukeni ja sisään astui mies ja nainen. Tämän pariskunnan
tausta oli vielä vähän traaginen. Tarkoitan tätä kuolemaa. Mies tappoi raskana olevan vaimonsa ja sen jälkeen surmasi itsensä. Ja olin tuntenut heidät muutaman vuotta aikaisemmin. Nainen ei puhunut mitään, mutta mies tuli viereni ja kehoitti minua muuttamaan etelään, mistä olin tänne Keski-Suomeen muuttanut aikaisemmin. Sen takia, että jos minä jään pitemmäksi aikaa sinne asumaan, voi tapahtua jotakin ikävää ja pilaisin ehkä elämäni. Kysyin häneltä heti, että sano sinä, että mistä te tulette ja miten te tulette. Ei minkäännäköistä vastausta. Sitten hän rupesi seuraavaksi suttelemaan, että no, aika on täynnä, että meidän onkin tästä lähdettävä. Jollei he nyt lähde, niin he eivät pääse takaisin. Samalla mies löi kämmenensä olkapäälle niin, että tunsin sen. Ja katsoi miestä. Mies seisoi noin metrin päässä minusta. Kun yhtäkkiä sekunnin, suurin piirtein sekunnin siis se oli, niin tapahtui sellainen juttu, että näin miehen läpitse. Miehen ääriviivat pysyisivät selvänä, mutta hänestä näkyi läpi ja hän haihtui siinä paikalla. Samaan tien, kun hän haihtui tästä paikasta, käänsin katseeni ja huomasin, että nainen oli kadonnut. En tiedä, miten hän oli häipynyt kaipa samalla tavalla kuin hänen miehensä. A British writer, Diane Norman, investigated accounts of ghosts in stately homes. She wrote to the owners of 30 stately homes in Britain, inquiring whether they had seen ghosts in the buildings. As many as 28 gave an affirmative reply. Psychiatrists have suggested as a possible explanation that apparitions may be the expressions of our unconscious hopes, imagination, or conflicts produced by guilt complexes. При редакции мы организовали группу людей, которые собирают эту информацию, выезжают на место, где обнаружены те или иные появления, связанные с призраками, с полтергейстами. И эти люди уже настолько набрались опыта, что могут либо истреблять, либо изгонять этот полтергейст, либо вести профессиональные квалифицированные наблюдения. In the early 1990s, the St. Petersburg publication Terminator received dozens of reports of a man greatly resembling Lenin walking along the banks of the River Neva. What was most curious about him was that the strong winds blowing on the river never caught his clothes. Time after time, the figure mysteriously disappeared. In past centuries, the dwellings of the nobility have provided the stage for incredible cruelties, and many Russian czars faced a violent death. Haunted palaces are such a common occurrence that the police have had to intervene. For example, the police were called in to investigate a very rare case of a ghost, which in a loud voice described the revelry and the debauchery that went on in the court of Catherine the Great. No technical devices, implying a hoax, were found. Poltergeists are a more violent paranormal phenomenon than ghosts. They usually manifest themselves with inexplicable knockings, followed by objects moving on their own, and the final manifestation may be mysterious fires. The phenomenon has recently been studied in Finland too. Poltergeist eroaa näistä paremman väen kartanokummituksista siinä, että se ei tarvitse kummitustalon atmosfääriä mellastuksen aikaansaamiseksi. Voisi sanoa, että poltergeist on semmoinen rahvaan kummitus, että se mellastaa melkein missä vaan. Ja kun tarkemmin katsotaan näitä mellastusilmiöitä, niin huomataan, että ne ei olekaan paikkasidonnaisia. Ne keskittyy yleensä jonkun henkilön ympärille. Ja melkein kaikissa suomalaisissakin tapauksissa nämä henkilöt on nuoria, murrosikäisiä tai nuorempia.
Ja mikä kummallisinta, suurin osa näistä poltergeistin keskushenkilöistä, joiden ympärillä mellastus tapahtuu, on tyttöjä. Acts which may appear as poltergeist phenomena are of course easy to fake. In genuine cases, however, only 15% of the individuals who have experienced such phenomena have been found to suffer from mental problems prior to their experiences. In a typical case, the poltergeist carries out mischievous acts over a period of 1 week to 2 years and is a particularly keen imitator. It may imitate with amazing skill the sounds of card games, chopping wood, hymn singing, or church organs. In recent years, violent ghosts have been observed in manor houses. As deranged ghosts appear in the Bible, the Catholic Church has precise instructions on exorcism. Some forms of exorcism are also practiced in Protestant churches. Kun minä tulen johonkin paikkaan, missä en ole aikaisemmin ollut, niin silloin minä avaan niin sanotut henkiset kanavani ja otan yhteyden suoraan korkeamman minän kautta, eli sielun kautta tuonne akasia-tasolle. Ja annan kaiken sen historian, mikä yleensä siinä talossa on, puhua itselleni ja kysyn, saanko minä ylipäätänsä tulla taloon ja mitä henkiä siellä on, ovatko ne niitä, jotka ovat aikaisemmin asuneet talossa tai jollakin tavalla vaikuttaneet, vai ovatko ne jonkinlaisia luonnonhenkiä, joilla ei ole mitään tekemistä talossa. Ja sitä kautta lähden sitten liikkeelle ja olen apuna, jos tarvitaan, ajamassa näitä henkiä pois. Ja sitä olen myöskin tekemässä täällä Voipalassa. Oikeastaan en aja niitä täällä, vaan vapautan. Liisa, sytytätkö nuo suitsukkeet? Me tarvitaan sekä sinulle että minulle. Ja se, mitä varten me tarvitaan suolaa, on symbolisesti me sidotaan tämän hengen materia tämän suolan sisälle. Suolan renkaan sisäpuolella palakynttilä, joka on valo, joka symbolisesti vapauttaa hengen valoon. Suitsukkeilla me annamme lisää tälle hengelle mahdollisuutta kohota kuin savuna ilmaan. Sitä varten minä pappina tunnen suurta vastuuta lähteä puhdistamaan ja antamaan rauhaa tänne Voipalaan niille, jotka haluavat olla täällä näiden henkien jälkeen. Kun me menemme huoneeseen, meillä on kynttilät, molemmilla kynttilä kädessä ja suitsukkeet. Minä menen joka kulmaan huoneessa, luen hiljaisen rukouksen, mikä on erittäin tärkeä. Ja mitään minä en puhu, vaan minulla on suora yhteys Kristusvaloon. In the United States, a new procedure called spirit releasement therapy has recently emerged. It is based on the notion that human diseases may be caused by spirits within the afflicted person. As part of the therapy, contact is established with these spirits, after which psychotherapeutic treatment is directed at them. If the treatment is successful, the spirit leaves the patient and he or she gets well. Already some 300 psychiatrists and psychotherapists are using the method. And even though they do not all accept its basic premises, they have found the treatment effective. In the worst cases, evil spirits may take complete possession of people and totally derail their lives. How does this type of possession manifest itself? Seuraavassa voimme kuunnella, miltä tämmöinen haltuunotto kuulostaa. Kyseessä on hieman yli 20-vuotias mies. Hän kokee, että hänen persoonansa syrjäyttää joku paha. Tämän miehen kasvot vääristyvät terapiatilanteessa hyvin voimakkaasti. Hänen suustaan alkaa tulla sylkeä, vaahtoa, hänen koko kehonsa
vavahtelee. Nauhalta kuuluu se, kuinka paperilla pyyhin tuota vaahtoa pois. Heute sehen wir in der allerneuesten Forschung, vor allem in der Forschung der Neurophysiologie, das heißt jener Forschung, die das Wirken und Wesen der Hirnmaterie untersucht und der Nerven, sie hat festgestellt, dass das menschliche Gedächtnis und auch die menschliche Persönlichkeit in keiner Beziehung zur Hirnfunktion stehen. Diese Elemente seien lediglich eingefaltet im Gehirn. Was aber nun diese Fähigkeit hat, menschliches Gedächtnis aufzunehmen, menschliches Bewusstseinsfeld aufzunehmen, das sind die Atomteilchen, die Elektronen und die Positronen. Sie sind eigentlich die Träger unserer Persönlichkeit und können im Falle des Todes sich feinstofflich neu formieren zu einem geistigen Wesen mit eigener autonomer Wirksamkeit. Das wären nun auch abgeschiedene Seelen, die den Weg in die fünfte Dimension, in das Jenseitige nicht gefunden haben und noch immer hier mit Gebäuden oder mit Menschen in Beziehung stehen. Das ist eigentlich nun die Erklärung, dass die Besessenheit eine klar formulierte wissenschaftliche Tatsache ist. Wie behandeln wir nun diese Besessenheit? Es ist ganz selbstverständlich, dass wir durch Medikamente lediglich eine Beruhigung der menschlichen Psyche erreichen, nicht aber einen Einfluss auf das Fremdwesen, das ja eben unmateriell ist und nicht auf diese chemischen Agenzien reagieren kann. Wir haben also hier rein geistige Kräfte zum Tragen zu bringen. Das ist die Einwirkung unserer eigenen spirituellen Kraft, unserer Geistpsyche auf den Besessenen, der ja nun dominiert wird von dem Fremdwesen. Clairvoyance, the ability to acquire information about the past, present and future without the help of external stimuli, is one of the most thoroughly investigated paranormal phenomena. For more than half a century, many prominent scientists have sought to explain the phenomenon, and today a large number of critical researchers and observers are prepared to accept a scientific basis for it. One of the best known and successful clairvoyants in Finland is Vilho Raatikainen. In common with many medially sensitive people, he had a startling UFO experience. When he was walking by the sea one morning, he saw a huge circular imprint in the ground, which emitted a vapor smelling strongly of sulfur. Since then, the smell has recurred in the most unexpected situations, and he has the feeling that UFOs have been in the background, continuously influencing his life. When he was 5, Vilho contracted polio, and the doctors gave him no hope of ever walking again. But, helped by his strength of will, the boy recovered completely and went on to develop into an international class footballer. Through Raatikainen's mediation, countless people have received help and consolation. Through their problems, the mystery of life and death spreads before him every day with all its unsolved enigmas. Extrasensory information enters his brain in the form of impressions and images, and Raatikainen has foreseen in his dreams many momentous events. For example, during the filming of this interview, in autumn 1993,
Radikainen predicted that a major earthquake would hit Japan within a year or two. Vilho Raatikainen can produce information based on clairvoyance at any moment whatsoever. And in the eyes of many of the people who have encountered him, this feature makes him a strange, even frightening figure. A soothsayer constantly moving somewhere on the frontier between black and white magic. Minulle tulee hyvin paljon kirjeitä ja kiitoskirjeitä myöskin, ja tässä on myöskin yksi niistä, ja voin lukea tästä kohdan. 10 vuotta sitten pelastit Jonna tyttären vakavalta vauriolta. Vaimoni odotti silloin Jonna, ja odotus oli mennyt ihan normaalisti. Olin silloin seurahuoneella aamuvuorossa, kun sinulle soitin. Näin, että kaikki ei ole kunnossa, ja käskin lähteä viemään Astaa heti laitokselle. Sanoit, että Astalla ei ole kipuja ja että se menee päivälevolle. Menin kotia ja lähdettiin laitokselle. Ne ei meinanneet uskoa, että on jokin hätä, kun vaimolla ei ollut kipuja. Asiaa ruvettiin tutkimaan ja huomattiin, että paikat oli jo auki ja että lapsen sydän äänet oli epäsäännölliset. Synnytys käynnistyi voimalla. Ja kun tyttö syntyi, huomattiin, että napanuora oli kiertynyt 2 kertaa kaulan ympäri. Että jos sinä et olisi meitä auttanut ja antanut asioille vauhtia, olisi Jonnasta voinut tulla vajavainen, tai se olisi voinut kuolla. Että kiitos sinulle ja Jumalalle. Jonna on oikein pirteä ja älykäs tyttö, ja sinä olet sen henkinen kummisetä. Aina ei kirjesivut riittäisi kertomaan sitä asioiden määrää. Raatikainen's reputation has spread quickly beyond Finland's borders. Proof of this are the letters that arrive from all over the world. Selailen tässä vielä tätä kirjeenvaihtoa ja millaisia tapauksia on ollut. Tässä kirjeessä sanotaan: Vilho Raatikainen, kiitän lämpimästi käynnistä luonnasi. 26. päivä toukokuuta löydettiin poikamme järvestä, josta sinä sanoit hänen löytyvän. Cooperation between the police and clairvoyance reaches the headlines from time to time. In the United States and Russia, such collaborations helped solve many crimes. But extrasensory powers are not for systematic use. And, for example, the reputation of some well-known Dutch clairvoyants for solving crimes have proved to be groundless. Nonetheless, the possibilities offered by extrasensory skills have been used successfully in crime investigation in many cultures. Ethiopia is one country where the authorities have used hypnotized children under the age of 13 in the search for thieves and murderers. Vilho Raatikainen's powers have also been used to solve mysterious homicides. Tässäkin harvinainen tapaus oli. Ovekolkuttimeen lyötiin kovasti, aukasin oven. Nuori, kaunis nainen ja mies sanoi, että voinko tulla nopeasti heidän autonsa, heidän mummo on murhattu. No minä siirryn heidän autonsa ja menimme tuonne Pengerkadulle ja sinne 3. kerroksen kapusin. Ja he sitten sanoivat, että otanko minä jotenkin yhteyden. Minä sanon, että minä kosketan tätä oven ripaa, niin kyllä se siitä pitäisi sitten tulla selvyyteen, kun millainen murhaaja on. Jos minusta on apua, niin minä nyt käytän kaiken taitoni, mikä minulla on. Ja sanoin, että murhaaja on tuolta yläkerroksesta. Ja se oli mieshenkilö, tämä murhaaja. Että hän oli, kertoi sitten, että hän soitti ovikelloa ja mummo tuli aukaisemaan ovikellon. Hän työnsi veitsen rinnasta sisään ja otti 200 markkaa mummon lompakosta ja söi jääkaapissa olevat ruuat ja poistui taas omaan huoneeseen. Many medially gifted individuals are able to receive impulses psychometrically from objects that people have touched. The impulses penetrate their consciousness mainly through clairvoyance, telepathy, or precognition. The Finnish clairvoyant Eku Mattila has the remarkable ability to predict people's fate by looking at photographs of them.
In the pictures, he sees the aura surrounding a person, and this gives him information on the state of the person at that moment. To test Mattila's claims, an experiment was arranged in which photographs of several hundred people were scattered randomly on the studio floor. Almost all of them showed ordinary private citizens. Among the pictures were a few of people who were dead or very seriously ill, who he was able to identify. The experiment was extremely successful, and it raises the question, could Mattila's skill be used in a much wider context? Perhaps major accidents could be prevented with the help of a clairvoyant's visions of disaster, provided there is a willingness to take them seriously. In Finland, a crime that shocked the nation occurred in 1953. Its perpetrator was never caught. One evening, 17-year-old Kyllikki Saari disappeared without trace as she was cycling home. 5 months later, her body was found, buried at the edge of a bog in a remote forest. Mattila has brought a new perspective to the case. In his opinion, it was purely an unfortunate accident. As Kyllikki was cycling home, a car drew alongside her. There were two men in the car. The one sitting next to the driver wound the window down and pushed her on her bike by putting his hand on her back. The bike fell over, and she was thrown to the ground with fatal consequences. That night, the young man's father buried the girl's body. Some of the people mixed up in the incident are still alive. They have changed their names and moved elsewhere. Aulikki Plaami has amazed the world by acting as an instrument for dead singers. The best known of them include Louis Armstrong, Elvis Presley, and Mario Lanza. And over the years, the list of artists has continued to grow. On hearing Plaami, listeners have to consider whether her performances are a manifestation of musical brilliance, powerful auto-suggestion, or imitation skills, or are they perhaps indisputable proof of the existence of a spirit world? In January 1995, Aulikki and her husband Seppo had an unforgettable UFO experience. One morning they woke up to a brilliant light and saw a large UFO rise from the edge of the forest and float past their home. In the opinion of Ingrid Garbe, a singing instructor from Hamburg, there is no doubt that the artistry of Aulikki, who has had no singing training, is paranormal. The techniques of the singers who use her as their instrument are old-fashioned, and they all use her facial muscles in their different ways. Aulikki also assumes other personalities from beyond the grave, including Madre, a mother superior who exudes wisdom, and Carmen, who died at the age of 16, and acts as a kind of stage manager at the concerts. Esimerkiksi Elvis-kaveri hallitsee hyvin instrumentti. Ja niin kuin meidän Matre-täti hallitsee hyvin instrumentti, mutta ja Mario hallitsee, että silloin minulle ei ole semmoista, että minun pitää olla jatkuvasti koko ajan niin kuin siinä mukana. Mutta sellainen, joka hallitsee heikommin ja silloin kun tulee uusi laulaja, niin silloin yhteys on heikompi vielä instrumenttiin, tämän laulajan ja instrumentin välillä. Silloin minä tarvin olla siinä koko ajan mukana, että jos laulaja, ystävä kadottaa yhteyden instrumenttiin, niin silloin minä olen valmiina siinä. Että silloin kun minä olen instrumentissa, niin silloin on niin paljon rajallisuuksia. Silloin kun minä en ole instrumentissa. Niin minulla on kaikki tämä ja paljon muuta. Ei ole rajoja enää.
In the worlds of both music and paranormal phenomena, Auli Kiplami's singing career is quite unique. A British music medium, Rosemary Brown, rose to fame in the late 1960s, but as a channel for dead composers. Auliki's career as a medium began with a serious traffic accident, which caused her severe back and neck pains for 5 years. With the help of her husband Seppo's healing hand, she recovered fully. Although seeing her first spirit was a great shock, spirits have since then provided a pillar of strength in her life on Earth. She feels great respect for a certain Dr. Herman, who uses her as an instrument in his healing work. Kaikkein tietysti epämiellyttävin, mitä minulla oli sitten se, niin näiden transsien jälkeen alussa, niin nenä vuoti, suusta tuli limaa, mä olin märkä kaikkialta, se oli hyvin epämiellyttävää. Ja mä ajattelin, että toiset kun näkee tämän, niin heistäkin varmasti on hyvin epämiellyttävää. Mutta niin vaan ne minua kehotettiin, että jatketaan tätä ja sitten kaiken lisäksi niin alkoi lauluharjoitukset. Ja mä ajattelin, että mitä tämä voi tämmöinen olla. Ja sitten mulle tuli jo välin semmoinen tunne, että ei, että Seppo, että ol siellä vaan näissä asioissa, mutta eihän minun tarvii. Että siis se alkoi mennä niin yli minun järjen, koska mä en pystynyt itse minkäänlaista selitystä antamaan. Ja sitten kun yritti joltain pyytää jonkunlaista selitystä, niin se selitykset oli kyllä semmoisia, että mä ajattelin, että no minun ei ainakaan päde. Niin taas mä vaan tunsin, että ei muuta kuin tästä vaan eteenpäin. Ja taas istuttiin ja taas oli kehityspiiri ja taas tuli musiikki, taas tuli uusia lauluja. Fantastisia lauluja. Sanat oli ihan aivan todella kauniita, että mä ajattelin, että ei voi olla, että tuo tulisi minusta. Ja sama äiti oli aivan yllättynyt, sanoi, että kyllä hän tietää Aulikki, kun minä sanoin, että tuleeko tämä minusta jotenkin. Äiti sanoi minulle näin, että kuule Aulikki, ei se tule sinusta, että kyllähän oma tyttärensä tuntee. Ja äiti sanoi minulle, että se on niin suuremmoista, että jatka. Ja vielä tänäkin päivänä, niin ilman minun läheisten tukea ja kannustusta, niin tämä olisi ollut varmasti minulle ihan liikaa. Over the past decades, science has launched several projects based on the transmission and detection of radio signals for contacting extraterrestrial civilizations.
Many scientists, however, consider this quite unnecessary, as they themselves have already been in contact with alien forms of life. One of them was the world-famous brain researcher, Dr. John Lilly, who experienced the power of an unknown civilization in a very tangible way when he was on his way to Los Angeles in 1974. As his plane was approaching the airport, a message flashed through his head, saying that the sender of the message would cause, in 30 seconds, a breakdown in all electrical systems at the airport, and that the plane would have to land at another airport. Soon after this, the passengers on the plane heard the pilot announce that for some unknown reason, the airport's electrical systems had failed, and the plane would be diverted to another airport. Similarly, Dr. John Klimo has been in contact with other forms of life. In his investigations, he's tried to approach them through altered states of consciousness. We've heard of the phrase, life is like a dream. And our spiritual teachers say that we are about the business these days, these crucial times of waking from a dream, into a kind of awakeness that we've heard about, have heard prophesied, or hoped for in our dreams, so to speak, would come true. If you know the notion of a lucid dream, being aware of becoming aware in the dream that you're dreaming, but not awakening from the dream, but now having like normal waking consciousness within the dream, that's called lucid dreaming. I am interested as a researcher in the analogy between regular dreaming and lucid dreaming and regular awakeness, which most of our human population is in the state of in normal awakeness. What my psychologist friend Charles Tart calls the consensus trance. He believes that daily waking consensus reality that we all share and think is objectively real is really like a trance state. We're in like a hypnotic state that we've done to each other from birth. And how do you awaken from that trance? That questions for me, throws me into the area, another area of my interest, which is consciousness studies. Because there are many levels of consciousness, there are many altered states of consciousness, and the consciousness that most of us fellow human beings share when we're awake is a very limited, constrained, blinded state of consciousness that only allows the experience of certain things. If you alter that baseline normal waking consciousness and the whole multidimensional psychoenergetic system that it is part of, when you alter that whole psychoenergetic system, that consciousness state, it allows you to perceive, interact with, and affect, and receive information from other levels of reality. My research leads me to believe that we as a human species on this planet are evolving in consciousness, that our individual psychoenergetic systems, the complex, superimposed, multi-leveled energy systems that we each are, not just our physical bodies, but only subtler levels our science is only beginning to fathom. We're going to find survival of physical death more apparent to us, meaning that those who die physically are going to more readily be able to communicate back and forth with those of us still in physical bodies. This is within our lifetime. We will have more and more of these experiences. Similarly, contact with extraterrestrials, as we call them, and those who live not only on other planets, but other planets on other dimensions. Extra dimensionals, because it's a house of many mansions. It's a tremendous new Copernican revolution we're going through, within which we're realizing we're not alone. Some 100,000 years ago, an outer layer called the cortex began to form around the human brain. The cortex allows human beings to think, to reflect, and examine things, to be individuals. The cortex is estimated to have been in its present form for about 40,000 years. In the past, spirits were thought to use dreams to guide people. For this reason, our ancient forefathers gave such great significance to dreams. For the indigenous peoples of North America, contact with the gods and the supernatural world is part of everyday life, and many learn at an early age to direct their lives with the help of dreams. When the peoples of the ancient world analyzed their dreams, they looked for their fate in the dreams and interpreted their messages with resignation. The Old and the New Testaments contain many examples of dreams and how they affected people's thinking and actions. Jacob dreamed that he saw a ladder reaching up into heaven, a stairway for the angels of God to go up and come down. However, it was Jacob's son Joseph
who was one of the most famous visionaries and interpreters of dreams. Only he was able to interpret correctly Pharaoh's dreams of the 7 years of plenty and the 7 years of famine. Also, Joseph's own dreams were prophetic. Two of the best known foretold of his future position of power as regent to the Pharaoh. Psychologists consider dreams as almost invisible roots of man's conscious thoughts. Even ordinary objects and ideas may acquire a powerful significance and seriously startle people. Nightmares are often disguised warnings which seek to turn our conscious attention to a hidden threat. Therefore, they may foretell of certain situations long before the events actually take place. These cases are not necessarily a miracle or a premonition, only an act of awareness of the subconscious. Dreams may also act as a path to the ultimate source of creation and even refer to somewhere beyond our subconscious. The composer Franz Schubert left a letter which was not to be opened until 50 years after his death. In the letter, he says enigmatically, "None of my compositions is my own work. I have received them all from the world of spirits through dreams." Sigmund Freud's understanding of dreams was that they are disguised thoughts and emotions from the unconscious mind, while Jung insisted that their task is to subtly restore balance to our psyche. How then do dreams originate? Uni syntyy siten, että ihmisellä on tietty tunnelma. Tähän tunnevireeseen kytkeytyy juuri siihen sopivat kuva-aineistot. Saattaa myös tulla niin ikäviä asioita, että ihminen torjuu kuva-aineiston vielä tarkemmin. Syntyy paradoksaalinen uni, jossa unen tunnelma ja unen kuvaasu tuntuvatkin olevan ristiriidassa. Unia synnyttävät tekijät ovat siis moninaiset. Ihmisen toiveet ja pelot saattavat toteutua unissa. Edellisten päivien tapahtumat, hyvinkin vanhat tapahtumat, varhaislapsuudesta, jota emme tietoisesti muista, saattavat tulla unissa esiin. Jos ihminen on humalatilassa ja nukahtaa, niin tämä unipiikki ei tavallaan nouse tähän uniputkeen. Jos humalatila on jatkunut muutamia vuorokausia, tämä aivoaines ei pääse purkautumaan ulos kuvallisesti. Purkautuminen alkaa tapahtua päivätajunnassa, syntyy delirium, juoppohulluus. Ihminen alkaa nähdä näitä samoja kuvia päivällä. Sama ilmiö on nähty muun muassa haaksirikkoisilla, jotka ovat ajelehtineet monta vuorokautta meressä, eivätkä ole voineet nukkua. Heidän toiveensa alkaa toteutua. He alkavat nähdä, kuulla helikopterin äänen, ovat pelastettu ja niin edelleen. Jos ihmisen ego on murtunut jostain muusta syystä, syntyy siis skitsofrenia. Myöskin skitsofrenia tuottaa päivätajunnassa kuvia. Syntyy enemmän tai vähemmän harhaisia kuvasisältöjä. Ihminen saattaa kokea olevansa tekemisissä korkeiden jumalolentojen ja demonien kanssa. Hän saattaa esiintyä Jumalan viestin, henkimaailman viestin välittäjänä. Hän ei välttämättä lainkaan itse ymmärrä, että kuvat tulevat hänestä itsestään, äänet tulevat hänestä itsestään. Tällä en tietenkään pyri lainkaan väittämään sitä, että korkeatasoista mediumismisuutta sinänsä ei olisi olemassa. On kuitenkin nähty usein, että on kysymyksessä häiriintyneitäkin ihmisiä. Anita dreamt that she lived in a toilet with a mirror covering an entire wall. She stood naked in front of the mirror and looked at herself. She had long hair hanging down to her lower back, like Botticelli's Venus, and a man's testicles. She wondered how could she have testicles as she was a woman. Anita dreamt that she was going to a dance at her old school. Her girlfriend, Karina, was wearing a clerical cassock and was on her way to preach at a religious meeting. On their way, the two women made a diversion into a graveyard. It was dark, although the main path was lit. Karina wanted to make love to Anita beside the stone wall. The two women lay together, and Anita squeezed Karina's breasts, which fitted her hand perfectly. Later, Anita asked if Karina had had an orgasm. Karina admitted she had, although only a small one. A light shone on Karina's white lower body.
For the past 30 years, the Finnish writer Anita Konka has written down her dreams. She has also studied old books of dreams and psychoanalytical and mythocritical interpretations of dreams. Konka's dream fantasies are incredible adventure stories, full of suspense, sex, and violence. According to Konka, dreams are related to and reflect the dreamer's life situation. But dreams are also enjoyable, a nightly adventure and entertainment series with the dreamer as scriptwriter, director and actor. Mä muistan itse hyvin vähän aikaa sitten mä näin hämähäkistä unta. Se oli myrkyllinen hämähäkki. Mä pysähdyin miettimään, heräsin tietenkin, että aha, nyt tässä tulee unen viesti ja uni haluaa mulle jotain tietoa itsestäni. Mietin, mitä hämähäkki voi tarkoittaa. Sillä on monta tarkoitusta. Se on niin kuin luovuuden symboli, mutta se on myös kuoleman symboli, jos on ristilukki. Ja vanhat unikirjat sanoivat, että se tuo rahaa ja onnea, koska vanhoissa unikirjoissa aina kaikki tapahtuu päinvastoin. Mutta mä otin tämän asian kyllä psykologisesti ja mietin, että aha, hämähäkki, sehän kietoo verkkoja. Ja mitä mä olen nyt tekemässä ihmissuhteessani? Ja mulle tuli sellainen, että aha, mä yritän kietoa verkkoa erään tietyn ihmisen ympäri. Siis minä olen se hämähäkki, jolloin mä sain tietoa itsestä, että mä olen nyt hyvin mustasukkainen ja mun pitäisi muuttaa käyttäytymistä ja asennetta. Siis tällaista tietoa unista saa paljon ja tää on hyvin hyödyllistä tietoa mun mielestä. Mä olen oppinut kyllä paljon myös käsittelemään ihmissuhteita, kun mä oon pysähtynyt miettimään, että mitä tää uni merkitsee. Mutta mä oon sitten sitä mieltä, että tämä meidän kulttuuri, jos me ei oltaisi nähty lentounia, me ei oltaisi ruvettu keksimään koskaan lentokonetta, jos me ei oltaisi nähty vedenalaisia unia, me ei oltaisi keksitty näitä sukellusveneitä ja miten mennään veden alle. Siis, että kaikki alkaa oikeastaan tästä alitajunnasta, alitajunnan kuvista ja visioista ja toteutuu sitten, materialisoituu. Me toteutetaan meidän unemme. Sillä tavoin unet ja kulttuuri on koko ajan toistensa kanssa tekemisissä, mutta myös unet voi vaikuttaa politiikkaankin. Aika dramaattinen tutkimus tästä, miten yhteiskunta vaikuttaa unimaailmaan, on se, vuonna 1933 amerikkalainen tutkijanainen rupesi keräämään juutalaisten unia Saksassa. Ja hän keräsi niitä vuoteen 1938, eli 5 vuoden ajan. Ja sinä ajanjaksona Hitler pääsi vaikuttamaan niin paljon, että näiden juutalaisten unet muuttuvat yhä ahdistuneemmiksi. Ne eivät nähneet enää kompensaatiounia, eli näitä, joissa ahdistava tilanne muuttui kauniiksi, koska ihminen tarvitsee toivoa pystyäkseen elämään. Siis kaikki toivo meni unista pois ja loppujen lopuksi ne eivät enää nähneet unia, koska niillä ei ollut mitään mahdollisuutta selviytyä tästä tilanteesta. Että tällä tavoin kolmas valtakunta pääsi sensuroimaan koko ihmisten unimaailman. Dreams have an important place in the lives of medially and artistically gifted people. They find it easy to interpret the symbolic language of dreams, and the dreams act as a channel to unseen worlds. Uncommonly often, they have had UFO experiences disguised as dreams, which have later revealed themselves as typical abductions, and which have, almost without exception, proved to have a consequential effect on their lives. Näen usein unia, jotka toteutuvat konkreettisesti. Eli ne tapahtuvat sellaisena, mitä ne näenkin. Mutta suurin osa kuitenkin unistani ovat symbolisia. Useimmiten uneni toteutuvat noin 6 kuukauden, vuoden sisällä. Yksi tapaus, joka oli hyvin merkittävä, oli sukulaismieheni hirvikolari, jonka näin unena niin, että leijona raateli hänen kasvonsa. Ja näin tapahtuikin sikäli, että hänen kasvonsa olivat aivan verestä punaiset ja niitä jouduttiin kirurgisesti moneen kertaan operoimaan. Myös olen nähnyt luonnonmullistusunia, rotat. Minun unissani ainakin merkitsevät kulkutautia tai jotain pahaa tautia. Ja yleensä linnut, mehiläiset, nämä ovat tietäneet sitä, että maailmalla tapahtuu luonnon mullistuksia, katastrofia, tulvia, myrskyjä. Ja onpa sattunut niinkin, että olemme tyttäremme kanssa
nähneet samanlaista unta. Ja tätä on sattunut parikin kertaa. Eli heräämme aamulla, olemme hämmästyksessä, kerromme toinen toisillemme, mitä unta näemme, ja totesimme, että se jopa toteutui. Mutta toisaalta otan nämä ennen unet varoituksena, opetuksena siitä, että voimme estää ehkä nämä mahdolliset onnettomuudet. Early studies indicate that about 50% of all unforeseen extrasensory experiences occur during sleep, implying a link between sleep and paranormal phenomena. It was also discovered that such experiences are more common at night than in the daytime. Since the early 1960s, Dr. Montague Ullman has studied the interdependence between dreams and clairvoyance. Dr. Ullman's research and other parapsychological studies over the past decades have shown that sleep also improves a person's sensitivity to receive other paranormal phenomena. Some mediums have, for example, been able to have repeated precognitive dreams on randomly selected subjects. Ullman's research is based on Nathaniel Kleitman's revolutionary discovery that the rapid eye movements of a sleeping person indicate that the sleeper is dreaming. In his investigations, Ullman sent telepathic images of well-known paintings enclosed in envelopes to a person who was sleeping. When the person was found to be dreaming, she was woken up and asked to describe the dream. Finally, outside observers were asked to assess how well the dreams had corresponded with the paintings. The results showed that the probability of the test being successful by accident was at best less than 1 in 1,000. I think you'd come to the conclusion that as of this time, telepathy, clairvoyance, and precognition, as well as psychokinesis, is fairly well established. People can benefit from their dream life if they do the work necessary to translate the pictures that they produce while they're dreaming into meaningful information about themselves. When we're awake, we are social beings and we have a social facade, and we have very ingenious ways of hiding from others things about ourselves we don't want them to see or we don't want to see. Shamanism is sometimes known in the Western world as neo-shamanism. In its most original form, shamanism is known among the indigenous peoples of the northern regions, where the community's magical religious life revolves around the shaman. The shamans may have several souls, men 5, women 4. Unlike in the primitive cultures of more southerly latitudes, the northern shamans are not under the influence of spirits, but seek an altered state of consciousness through willpower, during which they travel to extrasensory worlds. Telepaattisten unien tutkijat ovat päässeet aika mielenkiintoisiin tuloksiin unien osalta. Siellä on esitetty tällaisia olettamuksia, että unissa ihminen on ihan suorassa yhteydessä koko kosmiseen todellisuuteen. Ja voidaan olettaa, että tämä on oikeastaan ihmisyyden varsinainen taso. Tai se taso, missä ihminen on aidoimmin ihminen, Jumalan kuva. Ja se arkimaailma, jossa me päivisin ollaan, niin tämä on vain tällainen hyvin hämärä varjokuva siitä varsinaista maailmasta, missä ihminen voisi elää. Siis unessahan ihminen oikeastaan kuolee. Siis on ymmärretty, että unet ovat kuoleman kaksoisveli. In surviving indigenous cultures of Siberia, dreams are a second reality which the shamans enter through rituals. How then do they use the state of altered consciousness? Shamanismissa on olennaista usko monen sielun olemassaoloon. Ja unissa ja rituaaleissa yksi shamanin sielusta lähtee pois ruumiista ja ottaa toisen olotilan.
On mahdollista, että samanin sielu löytää olotilakseen linnun, jolloin saavutetaan taivaan piiri, lennetään. Toinen mahdollisuus on se, että samanin sielu on karhussa, taikka sudessa, taikka hirvessä täällä maan päällä ihmisten keskellä. Kolmas vaihtoehto on se, että samanin sielu on kalassa, jolloin se etsii maan uomenia ja vedenalaista todellisuutta, saivotilaa. Nyt ajatellaan, että rituaalissa samanin sielu ottaa nämä olomuodot. Mutta toinen mahdollisuus on unet. Unet ovat myös mahdollisia tavallisellekin ihmiselle, ei vain shamaanille. Tavallinen ihminen voi saavuttaa unissa jopa saman todellisuuden kuin shamaani rituaalissa. Näin ollen sielu voi siis olla ruumiin ulkopuolella, ja hyvin suuri osa shamaanisista kokemuksista on näitä out of body, ruumiin ulkopuolella tapahtuvia kokemuksia. Voisi ajatellakin, että pohjoisten kansojen keskuudessa tavattavat unet, joita tänäkin päivänä esiintyy, joita tänäkin päivänä voi kuulla ja joita kertyy sairaalakertomuksiin, psykiatrin pöytäkirjoihin, kertovat tästä todellisuudesta, unimaailmasta, jonka juuret ovat shamanistiset. Näin ajattelisin, että esimerkiksi pohjoissuomalaisten ja saamelaisten keskuudessa unimaailma on yksi vahva osoitus siitä, että tämän kulttuurin juuret ovat shamanistiset. Although dreams are of paramount importance in the life of shamans, their contact with nature is of equal importance. Among the Nanai tribe who live on the river Amur, concern for the balance of nature is always present in the thoughts and actions of the shaman. He never digs the earth or breaks the branch off a living tree. Archaeologists claim that shamanism is a phenomenon which is at least 20,000 years old. Shamans were probably the first storytellers, healers, holy men, and magicians, which is why shamanism competes for the title of the oldest profession in the world. In a closed tribal community, all share a belief in the power of the shaman, which clearly intensifies the efficiency of his magic. Shamans either inherit their calling or are selected for it by the extrasensory world. In the latter case, they may fall victim to a sudden and serious illness and recover only by healing themselves, or fall into a trance or a dream, during which the spirits of the dead inform them of their selection. Also, their way of leaving this world is unusual. When they know that their hour has come, they embark on a long trip to bury their drums in order not to leave anything of themselves on this earth. Usually, they find enough time for this, and only a few drums have ever been found. With his drum, the shaman symbolically buries his individuality and his ego. Tämä on Maria Petrovnan rumpu. Maria Petrovna on yksi Nanai-shamanka. Tapasin hänet talvella 1991. Hän kuoli helmikuussa 1992. Ennen kuolemaansa hän oli noin viikon venäläisessä sairaalassa. Kerrotaan, että hän ei halunnut kuolla. Hänellä oli rumpu mukanaan ja hän rummutti siellä noin viikon, kunnes tuntia ennen kuolemaa rumpu kirkosi kädestä. Sanotaan myös, että hän oli niin voimakas samaani, että hän vei mukanaan kaksi veneellistä miehiä. He hukkuivat Amuriin. Yksi heistä oli minun kalat kaverini toukokuussa 1992. Tässä Maria Petrovnan rummussa on säkki, jossa hän rumpua säilyttää. Sitten siinä on vasara, jolla hän rummutti viimeiset rummutuksensa. Sitten tässä on mielenkiintoinen sarja pieniä pusseja. Nämä pussit ovat kuolleiden lasten henkiä, omia Nanain kielellä. Kerrotaan, että nämä omiat ovat elämänpuun latvoilla ja visertävät siellä kuin pienet linnut. Kysymys on osa Nanai-kosmologiaa, elämänpuu, jonka oksilla laulavat pienet linnut kastamattomien, tai sanoisinko nimettömien lasten sielut. Eihän Nanaita kasteta, he olivat esikristillinen uskonto, eikä siellä kristinuskoakaan paljon tunneta. Mielenkiintoista kuitenkin oli nähdä, että Maria Petrovnan seinällä oli myös ikoni,
Se oli hänen mieheltään, joka oli liettualainen, joka minulle tämän rummun antoi miehelle Leningradin takaa. Although death in its different forms is ever present in man's everyday life, its mystery consumes his soul. Mitä kuolemassa tapahtuu? Kerrotaan, että Kungfutsen oppilaat kysyivät kerran mestariltaan, että mitä kuolema on, niin Kungfutse sanoi, että miksi te kysytte kuolemasta, kun ei ymmärrä elämääkään. Eri uskontojen käsitykset ovat tässä hyvin erilaisia. Jos ajatellaan vaikkapa buddhalaisen oppia nirvaanasta, se on sammumista kuin kynttilän liekki sammuu, niin sammuu ihmisen elämä, kun ei ole enää sitä liekkiä, joka pitäisi ihmisen elämässä. Voisi ajatella myös sen, että jos kristityn, muslimin, juutalaisen pyrkimyksenä voisi olla sielun kuolemattomuus, niin hindulaisuudessa, buddhalaisuudessa pyrkimyksenä on se, että sielu häipyisi pois tästä kirotusta kierrosta. Kristillinen näkemys opettaa uskoa sielun kuolemattomuuteen, mutta myös sitä, että kysymys on ruumiin ylösnousemuksesta. Mutta voisi myös sanoa sen, että ei Jeesuskaan opetuslapsille antanut kovin yksityiskohtaista selitystä siitä, mitä tapahtuu kuoleman jälkeen, vaikka sitä häneltä monta kertaa kysyttiin. Enemmän asioita tulee esille sitten kirjeissä, mutta ehkäpä juuri tuo ajatus, että me olemme viimeinen sukupolvi, joka ehkä ei kuolemaa näe, oli sen verran olennainen kristittyjen ensimmäiselle sukupolvelle, että he odottivat, että he kuolevat yhdessä ja se merkitsee sitten uutta maailmaa ja uuden maailman tuloa. In today's organized society, death is an institution which we keep well away from our everyday lives. Our mind, caught up in the web of the intellect, sees death as the antithesis of life and pushes the thought of it as far into the future as possible, in the hope of being able to face the end of life, when the time comes, with serenity and dignity. Kalervo Nissila, a Finnish hospital chaplain, has seen death from every angle during the many years that he's accompanied people to their last frontier. He has repeatedly observed that in their final hour, people who have let themselves be lulled by their own omnipotence experience emotions they had no idea existed, including rage in the face of their helplessness. Those who have managed to return from the threshold of death often have strange stories to tell. While clinically dead, people may observe their own bodies and medical treatment given them so accurately that their doctors are amazed. In this spirit form, they go to see their friends and relations and may even do them some useful service. After such an experience, people see the meaning of their earthly journey in a totally new light. Ihminen ei ole maapallon vakinainen asukas. Me elämme täällä 70, korkeintaan 80 vuotta, ja sen jälkeen meidän maalliset jäännöksemme haudataan tänne hautausmaalle. Itse meidän olemuksemme, henkinen minämme, lähtee tielle kohti alkuperäänsä, luojaansa, taivaalle. Jälleen syntymästä on monenlaisia mielteitä ja ajatuksia. Urantia-kirja kertoo, että synnymme uuteen kehoon, ensimmäiseen mansiomaailmaan, aikakauden päättyessä ja jotkut jopa kolmantena päivänä kuolemastaan. Tämä jälleen syntymien ketjun tarkoitus on kehittää ihmistä puhtaaksi hengeksi, kykeneväksi nousemaan puhtaana henkenä henkien maailmaan lähelle luojaansa. The world's major religions offer narrow and conflicting explanations of death and reincarnation, and often only increase people's anxieties. The views of the Finnish writer Oskar Reponen about life after death were totally reversed after a personal tragedy shook his life. In 1973, he lost his son, Topi, in a tragic road accident. Soon afterwards, his marriage broke down. Despite all this,
he was told by the well-known Finnish medium Svea Richnar that he would soon become a father again and that Topi would be reborn. The news sounded totally incredible. Minä olin ensimmäistä kertaa tällaisessa mukana ja suhtaudun hyvin epäluuloisesti koko asiaan. Ja tämän transsin aikana hän aluksi kertoi näkevänsä minun isäni, jolla oli univormu päällään. No sattumalta, tai ei sunkaan sattumalta, isäni oli eversti, joten tämä nyt osui aika hyvin oikeaan. Ajattelin, että ehkäpä tämä media on jostakin kaivannut tietoja ja saanut tietää, että mun isäni on eversti, tai oli. Ja tämän jälkeen hän yhtäkkiä sanoi, että paikalle on tulossa pieni poika, joku 10-11-vuotias poika, joka haluaa siis välttämättä tulla esille. Ja me emme voi sitä estää, tämä Svea Richnar sanoi. Joten toivottakaamme hänet tervetulleeksi. Ja sitten hän kertoi, että tämä poika tulee suoraan Topin taakse ja seisoo, katselee hyvin surullisena ja nostaa 5 sormeansa pystyyn. Samalla hetkellä, kun tämä poika poistui niin kuin huoneesta, eli siis mediohan näki sen omilla sielunsa silmillä, niin kuin hän nyt sanoi, niin hän sanoi, että hän näkee tämän pojan kuoleman, joka äsken esiintyi, ja hän kertoi sen, että tämä tapahtuu lähellä kaivopuistoa, ja Herra Jumala, nyt tulee auto pitkin erästä katua ja tämä poika juoksee porttikäytävästä kadulle ja hän ei voi sitä estää, koska tämä on tapahtunut jo monta vuotta sitten ja nyt tämä auto murskaa hänet ja hän kuolee. Samalla hetkellä Topi huudatti, että sehän on Arvo ja kysymys oli ilmeisesti talonmiehen pojasta Arvo Luomalasta, joka meidän silmiemme, valokuva Ekholm oli myös näkemässä sen, silmiemme edessä kuoli pakettiauton alle. No, joka tapauksessa tämä ennusmerkki, jota minä en silloin tajunnut ennusmerkiksi, niin tuntui ihan selvältä, koska nämä 5 sormea ja tasan 5 kuukauden kuluttua päivälleen auto ajoi meidän ylitsemme Torremolinosissa Espanjassa ja Topi menehtyi siellä 4. päivänä. Oscar Reponen's second son, Tony, was born on December the 12th, 1976. Niin, tästä Tonin syntymisestä voisin todeta vielä, että siitähän ilmoitettiin minulle jo kauan ennen kuin menin Tonin äidin kanssa naimisiin. Ja se tuntui aivan siis mahdottomalta, että Toni syntyisi 14.12.76, niin kuin itsepintaisesti minulla oli väitetty, että itse asiassa vaimoni laski leikkiä, että sitä ei ollut aivan älytön asia, eikä hän suinkaan ollut raskaana siihen aikaan, eikä vielä pitkään aikaan. Ja tätä nyt vähän tuttavatkin nauriskelivat. Mutta sen voisin vielä lisätä, että yhteensä näissä Svea Richnarin istunnoissa, missä olin mukana, niin 7 kertaa Topi ilmoitti syntyvänsä uudestaan vuonna 1976 ja sanoi, että häntä tarvitaan maan päällä, mutta hänen henkistä kaksoisolentoaan tarvitaan myöskin taivaassa. Ja itsepintaisten väitteiden jälkeen niin voidaan vain todeta, että syntymäpäivä oli täsmälleen se, minkä Svea Richnar oli ilmoittanut. The Finnish composer Erkki Erkamaa has had some amazing experiences in his life, which strongly point to life after death. And in many other ways too, he has been in touch with worlds invisible to human beings. One summer evening in 1991, he was returning by car from his summer cottage in southern Finland, when he spotted a strange silver-gray translucent cloud, which soon solidified into a 3-meter-long human shape. At the same time, Erkamaa was overtaken by a feeling of terror.
the like of which he had never experienced before. The figure disappeared from sight at the end of a 100-meter long stretch of road. He had also encountered something strange on his way to the cottage at precisely the same place. A key had fallen from somewhere above, and contrary to all the laws of physics, had stuck to the windscreen of his car. When Ertama stopped the car to find out where the key had come from, he could see no living being anywhere around. He later discovered that the key was similar to those used in Finland for bicycles and outboard motors. Erki Ertama is convinced that man's journey on Earth is guided from other levels of reality. And he fully appreciates the unlimited potential this opens up for him as an artist. But 15 years ago, something happened that exceeded all his expectations. Tähän paperiin sisältyy yksi selvimpiä jälleen syntymismuistoja, mitä minä olen saanut itselleni. Oli nimittäin, niin tämä käsi, se on minun käteni ja tässä on erilaisia symboleita, joista kohta sitten kerron tarkemmin. The idea of consciousness extending beyond the grave has become very familiar to Erki Ertama over the past years when writing poetry and adapting it for music. Although the poems originate from his own pen, he wants to take no credit for them as he feels that he has only acted as an intermediary. In fact, Ertama has been told by a medium that the actual writer of the poems is the well-known Finnish poet Eino Leino, who died in the early part of the century. Usually the poems emerge in the middle of the night, with Ertama waking up to the beginning of a new poem, attaching itself to his consciousness. Once he starts writing it down, the rest of the poem unfolds spontaneously. Ertama believes the phenomenon is not automatic writing, because through the poems are filtered his vocabulary and life experience. The reality of reincarnation was proved to Ertama in a very strange and personal way. Some time ago, he met a total stranger, an Indian, who spoke to him in impeccable English. To begin with, the man gave a detailed list of the major events of Ertama's life with such amazing accuracy that Ertama suspected that the man had found out in advance about his past. Then, the stranger described Ertama's future and the difficulties that awaited him. Sen jälkeen hän sitten pyysi puhdasta paperia ja minua laittamaan käteni tähän päälle. Hän piirsi sitten kämmenen kuvan ja sen sitten täyteen näitä tällaisia merkkejä. Sen jälkeen hän laittoi tämän paperin ja pyysi kirjekuoren ja sanoi, että ensi vuoden keväänä minulla tulee sellainen vaikea tilanne, jolloin minusta tuntuu, että ei ole mitään ulospääsyteitä löydettävissä. Silloin hän sanoi, että ota tämä paperi, mene rauhalliseen paikkaan, yksiksesi, aseta tämä pöydälle, pistä kätesi päälle ja ajattele häntä, niin hän tulee viipymättä sitten tänne Suomeen uudestaan. Ja näin todella tapahtui. Ja 3 tuntia sen jälkeen, kun olin tämän operaation tehnyt, niin ovikello soi ja siellähän tämä intialainen oli. Jolloin minä kysyin sitten, että mistä päivästä lähtien Concordet lentävät New Delhistä tänne Eurooppaan, niin hän sanoi, että ei. Että hän tiesi, että tämä homma on niin kuin tulollaan ja hän tuli Berniin odottamaan tätä minun signaaliani, jonka hän sitten väitti saaneensa siitä. Kun oma intuitiokanavani aukeni sitten vähän enemmän, niin sain niin kuin univision kautta tiedon, mitenkä ei edellisessä, mutta sitä edellisessä elämässä olisin sitten ollut Intiassa ja mennyt naimisiin hänen siskonsa kanssa erittäin epäkorrektilla ja
ja skandaalimaisella tavalla, josta hän oli sitten katsonut asiakseen toivottaa minut pois päiviltä. Ja tämä oli niin kuin hänen karman maksua, niin kuin tilien tasaamista, että hän nyt vuorostaan teki tämän asian minulle näin. Johanna, nuku. Johanna, nuku. Parapsychologists have examined reincarnation from several angles. UFO research too has revealed a great deal of reincarnation-related material. Under hypnotic regression, psychotherapists have discovered abductions by UFOs in their patients' past, of which the patients themselves had no idea. Further investigations have in some cases indicated that a person remembers having lived on another planet and may divulge advanced technical data which has surprised even the experts. However, much more common are regression stories in which a person remembers having lived on Earth before his or her present life. Statistical studies indicate that stories situated in past ages accurately follow the world's population distribution, both chronologically and societally. Therefore, some researchers are of the opinion that the idea of reincarnation should be regarded as a third influence on the formation of personality, in addition to heredity and environmental factors. Meidän on syytä muistaa, etteivät suinkaan kaikki tällaiset kokemukset ole aitoja jälleensyntymiskokemuksia. Suomalainen psykiatri Reima Kampman teki vuosia sitten tutkimusta jälleensyntymiskokemuksista. Hän johdatteli hypnoosissa ihmisiä kokemaan niin sanottua edellisiä elämiä. Ja hän tuli siihen tulokseen, että kyseessä olivat sivupersoonien tuottamat kokemukset. Toisaalta toinen tutkija, yhdysvaltalainen Ian Stevenson, joka tunnetaan ehkä kaikkein tunnetuimpana reinkarnaatiotutkijana, on sitä mieltä, että juuri hypnoosissa tehdyt kokeet tuottavat kaikkein eniten virhetietoa. Yleensä monet terapiamenetelmät pyrkivät aivan järjestelmällisesti kieltämään ihmisten parapsyykkiset ja paranormaalit kokemukset. Kuitenkin näitä kokemuksia tulee ihmisille esille jatkuvasti. Yksi hyvin yleinen kokemus on Saksassa toisen maailmansodan aikana juutalaisena tai saksalaisena olemisesta. Millä he murjovat sinua? Joku rauta on rauta ei. Hakkaavatko he sinua? Ja nyt siirrymme seuraamaan videokuvaa. Tämäkin on kuvattu aidossa terapiatilanteessa. Nainen on elänyt joskus satoja, kenties tuhansia vuosia sitten. Hän on jossakin aavikolla. Hän on pieni, tummaihoinen tyttö, joko invaliidi tai jollakin tavalla vajaa. Ja äiti on jättänyt hänet kuolemaan tuonne aavikolle, nääntymään sinne. Tämmöisten kokemusten läpikäymisellä on selvästi eheyttävä vaikutus ihmiseen. Heidän erilaiset pimeän pelkonsa, heidän erilaiset ahdistuksensa vähenevät. Joku, joka on kokenut aikaisemmassa elämässä ollensa purjelaivan kannella, huuhtoutuneensa siellä ukkosmyrskyssä mereen, niin nyt hänen pelkonsa tässä elämässä tapahtuviin myrskyihin on aivan selvästi laantunut, jopa lakannut kokonaan. In pre-industrial societies, man encountered the world of supernatural phenomena, usually after falling ill and resorting to the help of folk healers. The principal Finnish traditional remedies were massage, bloodletting and staunching, bone setting, and various types of bath. For the ancient Finns, the sauna was a holy place where every possible ailment was treated, from skin rashes and asthma to stammering and anxiety.
Ritualistic numbers and charms, as well as prayer and energy transfer, had an important role in healing. In this respect, ancient healing skills are connected directly with psychic healing as we know it today. The case of Ulla Sainio, a little girl from northern Finland, has points of contact with psychic healing. Today, she's an energetic schoolgirl who cycles the long distance to school that's common in the sparsely populated areas of northern Finland. Now, at the age of 10, she's in perfect health. However, all was not well when she was an infant. When she was 1 year old, she fell ill with a high temperature, and according to her mother, Leena Sainio, a specialist nurse, the girl was given what amounted to a death sentence. Ulla had repeated infections, she lost weight, and her growth came to a halt. This was followed by breathing difficulties, and the little patient was found to have congestive cardiomyopathy, or enlarged heart, and a consequent valvular disorder. A viral infection of the heart muscle was thought to be the likely cause of her ailments. Ulla's health was so poor that her chances of recovery seemed slight. At this stage, her mother turned to Terttu Oksanen, a psychic healer, for help. Ulla's condition began to improve, and after a year, she was fully recovered. What was the likelihood of a miracle in Ulla's recovery? Unfortunately, we were unable to obtain a statement from the girl's own doctor, so we had to ask an outside physician for an opinion. As the prognosis for heart muscle infections is good, Ulla's enlarged heart and its ensuing dysfunction could have cured themselves naturally, making the miracle theory unnecessary. Leena Sainio, however, is convinced that her daughter's recovery was brought about by psychic healing. Se syy, miksi suostuin kertomaan tästä Ullan tapauksesta, on siinä, että tiedän monia ihmisiä, jotka parantajan kautta ovat saaneet avun vaivaansa, mutta eivät suostu kertomaan siitä eri syistä. Osa on tietysti, tietyt uskonlahkot ja kirkko on onnistunut pelottelemaan, että tämmöiset parantumiset on saatanasta lähtöisin. Ainakin Pohjois-Suomessa tiedän semmoisia kirkonmiehiä, jotka ovat vahvasti tätä mieltä. Ja osa ei halua kertoa leimautumisen pelosta. Ihmisethän kavahtaa ajatustakin olla erilainen kuin muut. In March 1992, a Finnish woman, Sirpa Lilja, was rushed to hospital with a severe case of pancreatitis. 3 days later, her heart stopped. She was resuscitated but sank into a deep coma and contracted ARDS, a disease which in every second case leads to death. After more than 6 weeks of unconsciousness, Lilja's brother contacted Helena Jantunen, who immediately began long-distance healing. Jantunen is a medial person who claims to be in contact with the planet Xenos and creatures from the Sirius solar system. Psychic has been studied widely in Europe and the United States. In laboratory tests at the University of New York, the process was used to help the growth of plants and to improve patients' hemoglobin values. Some doctors have in fact tried psychic healing themselves. Sirpa Lilja came out of the coma, and to the amazement of all, she recovered from the pneumonia and many other ailments she was found to have had when she was in hospital. Koomasta tai tajuttomuudesta, missä mä nytkään. Ensimmäinen ajatus oli vaan, että missä mä oon ja kuinka mä oon ollut. Ja kun oli noin hirveän iso huone ja mä en ollut ennen ollut teho-osastolla, siellä on yhdessä huoneessa vain yksi ihminen. Ja mulla ei ollut mitään kipuja, ei tuskia, ei mitään muuta kuin vaan, että mulla ei toiminut kädet oikein kunnolla. Jaloista mä en tiennyt, ne heilu, mutta en pystynyt niin nousemaan istumaan. Ja sitten mun omaiset kävi katsomassa ja hoitajat, mitä sitten kertoi, niin mä olin 2 kuukautta ollut sitten siinä samassa, melkein 2 kuukautta siinä samassa tilassa. Ja olin silläkin hetkellä hengityskoneessa, että se mua kanssa hämmästytti, kun mulla oli kauheasti kaiken maailman vempaimia ympärillä. Ja osastolla mä olin sitten kaiken kaikkiaan vissiin 2 viikkoa sen heräämisen jälkeen, vajaa 2 viikkoa. Mä parannuin ihan hurjaa vauhtia ja niin lääkäri tuli kierrolle sitten
tämän heräämisen jälkeen seuraavana aamuna oli vielä parempi vapaalla siinä välillä. Että ei ollut nähnyt mua, niin hän vaiva soven, niin hän sanoi, että ihminen aika ei ole ohi, että tämä ei voi olla totta, että tämä tyttö istuu tässä. Ja siinä mä vaan istuin ja heiluttelin jalkoja, mutta jalat ei pitänyt, mutta heiluttelin jalkoja. Niin. Did a miracle play a role in Sirpa Lilja's recovery? Clinically, she experienced several critical stages during her illness. According to doctors, her chances of surviving the coma were minimal, but not impossible. But the first signs of recovery that began immediately with the start of psychic healing can be considered a miracle. Our concepts of life and death have changed so radically with the advances made in paranormal research that a reassessment of the foundation of science is called for. Nykyään kysytään, mikä on tieteen todellisuuskuva ja pitäisikö sitä laajentaa. Ihmisillä on yhä enemmän kokemuksia siitä, että todellisuudessa on myöskin jokin syvempi henkinen tai yliaistillinen ulottuvuus. Ja vaikuttaa siltä, että tiede pitäytyessään vanhaan poteroon ja käsitykseen todellisuuden materiaalisesta luonteesta jää ikään kuin jälkijoukoksi, kun maailmankuva ihmisten mielissä on selvästi muuttumassa. Tieteen tehtävä tosiasiassa olisi innolla rientää tutkimaan kaikkia uusia kokemuksia, uusia ilmiöitä mahdollisimman avoimesti ja ennakkoluulottomasti. Nyt ihmisille jää paljon se vaikutelma, että tiede on jälkijoukkoa. Ja sillä tavalla myös tiede menettää arvovaltaansa, kun se ei vastaa ihmisten kysymyksiin ja selvitä heidän kokemuksiaan kriittisesti. Maailma näyttää välillä aika mielettömältä ja sen takia nykyään on hyvin polttava kysymys elämän tarkoituksesta. Minusta jokainen ihminen joutuu koko elämänsä ajan etsimään tätä tarkoitusta, joka myöskin muuttuu elämänkaaren elämänvaiheiden mukana. Ja lopulta voi tuntua, että se on ikään kuin osa jostakin suuremmasta kokonaisuudesta, että me tulemme jostakin ja menemme johonkin. Ja tämä elämä on elettävä niin, että parhaalla tavalla käytän omia kykyjäni, omia yksilöllisiä kykyjäni toisten ihmisten hyväksi. Kun amerikkalainen psykologi Wambach teki hypnoosikokeita, joissa ihmisiä palautettiin aikaan ennen syntymäänsä, niin kaikilla melkein oli joku korkea elämisen tarkoitus. Rakastaminen, toisten ihmisten auttaminen, tietoisuuden laajentaminen. Mutta tämä tarkoitus, joka piilee jokaisessa yksilössä, minusta jokaisessa yksilössä on arvokas elämän tarkoitus. Se pakkaa unohtumaan elämän aikana. Ja voi sanoa, että oman elämänsä sankari on se, joka löytää oman yksilöllisen tarkoituksensa tässä rajoittuneessa elämässä ja rohkeasti toteuttaa sen. Usein vastoin myöskin ympäristön odotuksia ja toiveita. Mutta sellainen tunne minulla on, että koko elämänsä ajan joutuu kysymään tätä tarkoitusta. Throughout history, mankind has looked to great thinkers and researchers for the answer to the mystery of life. So far, science has only been interested in how the world is constructed and how it functions. Over the centuries, science established the concept that the world is a huge clockwork machine. Moreover, the Western concept of reality has been marked by a sharp antithesis of philosophical thinking. Maailmassa on kaksi, todellisuudessa on kaksi olennaisesti erilaista perusainesta. On aineen maailma, jota luonnontiede tutkii, ja toisaalta hengen maailma, jota luonnontiede ei menetelmillään tavoita. Tämä kahden maailman oppi, eli kartesiolainen dualismi, on sitten vallinnut tieteellistä länsimaista ajattelua, ja valitsee itse asiassa tänä päivänäkin. Tämä tilanne on nyt muuttumassa. Siinä on vaikeutena alun pitäen ollut se, mikä on näiden kahden maailman suhde.
ja atomimaailman tutkimuksessa on törmätty sellaisiin asioihin, joissa tämä suhdejuuri on tärkeä. Me saamme tietoa aineen maailmasta tietoisuuteemme jollakin tavalla havainnoissa. Siis tämä hengenmaailma, johon tietoisuus kuuluu, ei voi olla kokonaan riippumaton aineen maailmasta, vaan siinä on jonkinlaista vuorovaikutusta. Ja tämä vuorovaikutus on tullut hyvin tärkeäksi, että nyt juuri atomitutkimuksessa, koska siellä havainnot ovat hyvin monimutkaisia ja vaikeita, ja niitä on jouduttu hyvin tarkoin analysoimaan. On oikeastaan mahdotonta väittää, että me tosiaankin kuvailemme sitä itse atomien maailmaa, sitä todellisuutta. Ei tiede rehellisesti voi väittää, että se on sitä tavoittanut ollenkaan, mutta voi kyllä väittää, että me olemme saaneet tietoa, jotakin tietoa tästä maailmasta. Nimittäin hallitsemme atomi-ilmiöitä. Ja silloin siis tilanne on sikäli aivan realismin kannalta uusi tilanne, että me emme oikeastaan voi puhua siitä itse todellisuudesta. Emme tavoita tieteellisesti todellisuutta, mutta kuitenkin saamme tietoa siitä. Minusta nämä ovat luonnollisia asioita ja sen takia monet, jota pidetään yliluonnollisina, ovat minusta aivan luonnollisia ihmeet. Ne kuuluvat asiaan. Me koko olemassaolo on ihme. Me elämme ihmeessä. Κυρίες και κύριοι, έρχεστε λίγο πιο κοντά. Μην το ψάχνετε. Ένα είναι το δίκτυο ηλεκτρικών συσκευών με δωρεάν παροχές και απίστευτες δόσεις σε όλες τις ηλεκτρικές συσκευές. Ηλμακ και μόνο Ηλμακ. Δίκτυο καταστημάτων ηλεκτρικών συσκευών Ηλμακ Electro Center. Ηλμακ Electro Center. Χωράει συζήτηση.